Morjesta, ystävät. Me lähdetään tonne Euroopan kiertueelle perheen kanssa ja pakataan sitten auton kaiken näköistä härvekkeet mukaan ja tonne suksiboksi pistetään myöhemmin tossa. Siinä on kyllä semmoset 5000 kilometriä tulis siitä reisusta. Ja 9 maata taitaa olla se, mikä me lähdetään kiertämään. Mennään ainakin Naantalista Ruotsiin, sitten Tanskaan, Saksaan, Hollanti, Belgia. Belgiasta me jäädään sitten vähän katsomassa Gent-kaupunkiin. Sitten ajetaan Belgiasta Saksaan, läpi Puolaan, Liettua, Latvia ja Viron. Sen jälkeen takas Suomeen. Semmoista reissu ollaan ajateltu. Mutta ennen sitä me käydään huoltamassa meidän auto. No niin, sitten saatiin suodatin sitten pois tosta. Siitä tuli hienosti. Se on eikä oudossa paikassa, että suodatin ei ole siellä alhaalla, mutta se on tuossa sivussa. Joudutaan vähän purkaamaan, mutta onneksi ei hirveästi kuitenkaan. Vähän paperi tosta noin, mutta yllättävän puhdas kone kyllä on tää. Tää on vuosi 2016 Ford Town Connect ja 400 000 ajettu. Ilmastointikenno tossa vaihdettu, ihan uusi, ja sitten raidatangot on vaihdettu molempiin, ja nyt auto on katsastettu myös viime viikolla, että nyt kaveri laittaa pohja kiinni. No niin, meillä on nyt uusi laite paikalle. Tässä ei ole paljon tilaa, mutta ammattilainen, ei tippaakaan yli. Jo vanha laitetaan sitten takas tuohon. No on hyvin. Kyllä, se on siinä. Niin, autohuolto tehty ja tällä varmaan ajetaan muutama 100 000 lisää. Kaikki toimii. Nyt ollaan tässä jonossa mukavasti, ihmisiä on. Asuntoautoja löytyy aika paljon. Ja tällä
laivalla pääsee tosi nopeasti Ruotsiin ja halvalla. Me maksettiin tästä vaan 120 euroa. No niin, nyt ollaan laivassa ja äsken ne ojensi mut tonne ylös ja ei mahtunutkaan sitten, kun siellä oli semmonen kolo, joka on 2.2 korkunen. Nyt jouduttiin tänne ja se on ihan hyvä, koska me ollaan ihan ensimmäisiä melkein tässä, että päästään eteenpäin. Niin. Mutta ei mitään, me lähdetään nyt hyttiin ja sitten syömään.
Nyt ollaan ihan ekana tässä. Odotellaan, että päästään lähtemään. Täällä oli aika hyvä hytti ja lämmintä vettä myös. Ja käytiin suihkussa ja nukuttiin vähän sen ja käytiin vähän leikkimässä. Ruoka oli tarjolla aika paljon. Hyviä ruokaa, 2 kertaa saa syödä niin paljon kuin haluaa. Tää laiva kyllä, että se ei ole mikään minkä näköistä turistilaiva, että, mutta tämmöstä kyllä kelpaa lähteä tänne Ruotsiin. Pari tuntia ollaan ajettu. Kello on 20:25. Täältä näyttää hyvältä ja ilma on 14 astetta. Ja tossa oli Tukholmassa aika hieno näköistä ajella siinä tietä. Tuossa. Ja niin. Thank you.
Parkkipaikka, jossa voi tässä niinku yöpyä. Tossa niinku asuntoautoja 2 kappaletta. Molemmat suomalaisia. Tossa ruotsalainen kaveri tuli just tohon. Tässä on ihan pimeä varmaan, niin ei oikein hirveästi näe. Tossa on toinen henkilöauto ja tuolla on rekkaparkki. Tossa tosiaan on toi Shelli bensa-asema. Ja sitten taitaa olla tässä jonkun näköinen huussi tossa noin ton metsän takaa. Me jäädään tähän yöpymään. Siinä on meidän aamiainen muroja. Tällaista puuroa. Täällä me käytiin nyt vähän ostamassa ruokaa Villyksistä.
tällainen mesta me tultiin ja eksittiin ja tänne, niin nyt me varmaan syödään täällä. Ja täällä oli muuten vessa ja kaiken näköistä myytävää. Siellä oli myös suihku, jossa oli... Joo, siellä oli suihku, joka maksaa muuten 30 kruunua. Niin sinne voi käydä suihkussa sitten. Siellä on aika isot vessa, että ihan hyvä mesta tää on. Parkiksella ja... Joo, me ostettiin vähän pizzaa ja vähän kahvia. Täällä muuta sähköautollekin sitten lataus semmonen parisen paikka. Pizza, joka maksaa 3 euroa. Aika iso kokoinen. Jää, se syöki jo.
aamukahvi. Meidän kolmas yö on mennyt tosi hyvin. Viime yönä oli tosi hyvä nukkua, kun se ei ollut niin kylmä. Ja tuulee ei oikein hirveästi täällä oo. Seuraavaksi me mennään varmaan tänään tonne Saksan suuntaan. Sitten sen jälkeen niin yritellään niin pitkälle kuin päästään. Katsotaan missä seuraavaksi nukutaan. Joo, tähän me jäätiin sitten. Tää on meidän kolmas yö. Nukuttiin autossa, syötiin hyvin. Oli mukavaa kyllä tänne ajaa. Tää on meidän ensimmäinen kertaa tää matka. Ja täällä saa sitten parkeerattaa sitten siinä oli kyltti, jossa lukee, että saa jäädä yöpyä 25 tuntia. Eli vähän yli päivä. Siinä oli aika hyvä, että tuossa. Aika monessa paikassa. Täällä on hyvät parkit paikat ja lepopaikat, joka ollaan nähty. Niin se on aika hyvin tehty kyllä tämä Tanska. Silta osuus, kun tässä on kaksi eri siltaa, joka pitäisi tuossa maksaa, niin eka osuus, joka tullaan tänne Tanskan suuntaan, Ruotsista Tanskaan, niin se ensimmäinen maksettiin 65 €. Ja sitten toinen osuus maksaa 250 kruunua, eli se on 35 €. Että sellaista. En tiedä miksi ton viimeisen osuus on niinku halvempi, vaikka se tuntuu, että se on paljon pitempi kyllä. Mutta ihan hyvä, niin mä luulin se olisi maksanut enemmän, mutta ei se ollutkaan. Mie kotona. Mie kotona.